Eli heisson taas vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt me oltaisikin sit jo luukussa numero 22 ja se on oikeesti ihan hullu. Jouluaatto on ihan kohta ja sen takia mä halusinkin tehdä ehkä vähän jotain spessumpaa nyt jo, kun me ollaan jo näin lähellä jouluaattoa. Tää video oikeesti vaati aika lailla paljon työtä, mutta siitä tuli oikeastaan ihan tosi kiva. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, mitä mieltä te olette tästä videosta. Ja mä en nyt oikeastaan tuu puhumaan tämän videon aikana enää yhtään enempää, vaan mä annan meidän näyttelijöidemme tehdä kaiken työn tämän videon aikana. Toivottavasti te tykkäätte tästä. Tarkoituksena tosiaan olisi läpikäydä 8 erilaista jouluihmistä. Thank you.
Ha ha ha!